varma, onko se nimi muu vai su? Saanko sun kaulapantaa kirjaimaa? Aika vähän. Kato nyt mitä siinä lukee. MU vai MD, MU vai XU? Se on ihan kuin polttomerkit jo kato siinä. On erikoinen väritys hänen. Mikä sikäinen kaveri sulla? Tästä on 3 esitystä. 3. Joo, ihan sitoneita. Jee. Onko sulla muita koiria? On. Kumpis näistä on sitten se ykköskoira omasta mielestään? Meidän 6 kuukautta istuu se 5-vuotiaan ihan lippu ja pino. Mutta miten sä asut? Kaupungissa maalla? Oman kotikerrostalo? Saako olla aina pihassa? Mitäs jos sinne tulee joku vahtii sitä tonttia? Joo. Miten pitkä hinta vaan? Sen verran katsotaan. Me vähän taaksepäin. Aivan, kauheasti se kirjoittaa. Niin kuin korvaa jotain. Hieros vähän sen korvaa, niin se helpottaisi. No se toisen puolin vai se puoli. Siellä on jotain. Meillä annettelee karvoja helposti. Sitten kututtaa se ilmoittamasti. Katsotaan sinulta. Mitä sä touhuit sitä? Älä näyttää. Joo. Sä oot kuljetellut sitä eri paikkoihin yksin. Se on vähän lämmin täällä ei aikaa. Ei ole ainut sieltä, kun se on yksin jossain. Onko sillä huono kokemuksen ihmisistä? Pennustaisesti sulla ollut jo. Mites onko se terveenä ollut? Joo. Onko se etolehtiä kaverin kanssa? Kyllä. Hyvät äänet, jos sitä mitään huonoa ollut. Ei ole. Mikäs sen nimi on? Lumi. Oi Lumi. Tuli vääntyle. Eikä tänne. Niin. Niin mä unohdinkin, että nää oli täällä. Ihan kun ei oo totta ollut niitä testissä. Kenguruita. Se oli niin rauhallisesti. Mä hämäännöin. Huijasitko sä mua? Muistin, että pitäisi pitää aina kaulapanet kiinni. Otetaan, katsotaan, ettei se haittaa sitten sua. Nyt siis aikaan kaverin kanssa. Niin, tässä onko heillä? Tää oli kiva. Ai, ja vieläkö? Täällä. En mä saa tapaa päästä kiinni. Tämmönen ikävä. Joo. Lääkirpit mutisee. Ja vieläkö? Vielä. Saatko sujekkaa sen samalla? Aistellaanko niin? Että sä jaksaisit. Oi makea maatäydä, ota pois vaan. Vasta lämmitetty. Saitkin kaverin. Sinne meni mennä tänne. Pidän keltaa. Vielä 2 seuraa. Tai siis ei se mutta pitkä liitto. Koira saa mennä ihan minne vaan tuon liinan kanssa. Jos se kiertää sun kumppanin, niin toisen käteen irti ja väpäistä. Voi vetästä aika lujaa jossain vaiheessa. Sä et saa katsoa koiraa. Et sä komentaa et ohjaa. Mä hoitelen ja sit jos mä tarvitsen apua, niin sit mä sanon mulle. Täällä toiseen käteeseen ja siellä toiseen kun siellä tulee takaisin.
Käy sä kattoo kunnolla. Näytä sitten esittelee sinua ihan oikein teki, että tänä aikana seuraava olo ei valmis. Hyvä. Nyt käydään kanomista kertomaan. Mä haistelen. Onneksi kun kuuntelin, että takaisin mä voin pitää varusta. No ja sitten takaisinpäin vaan. Merkitty nainen. Hyvä, mennään vähän tänne päin ja otetaan tuolta, mä otan tuon pitkän viinan, se on vahva koira. Sä laitat tuon siihen itsellesi. Heidät tänne sivuun. Ota se siihen vaan. Katsotaan kuinka paha se on, miten saa. Laita tääkin sinne samaan kiinni. Jeesa, että jos on tilanne. Yleensä on nyt ja sun reippis kulkee silleen, että lähdet kävelle tätä tietä eteenpäin, niin heti kun se sieltä puun takaa astuu esiin, niin pysähdyt siihen paikkaan. Sitten vaan kattelet sitä tyyppiä ja pidät kiinni. Laitat käsi sieltä silmästä läpi. Ja irti et saa päästä kertaakaan siitä kädestä sinne. Lähde menemään vaan. Tässä on sulla liina, mene vaikka tonne toiselle puolelle. Nyt on kaveri yllätys. Joo, toivottavasti. Kumitko tänne? Täällä. Täällä. Jes, hieno tyttö. Kumi täällä. Joo, tää hakemaan. Mitä asuu? Se on paljon kuitenkin katsoa. Se on sun liinassa aina ihan kolmus. Mä otan sen, niin sinne jotain kertaa hyvä. Joo, heti takaisin. Kyllä. Ja koira olisi hyvä, jos se menisi edellä. Mut muuten sit oikein puolelle. Tuolla vaikea. Hyvä, he vaan. Kato, ettei rennetet vastuun.
Oi lumi. Haluatko sä niitata tätä jäljet? No miltä se tuntuu? Näytti ihan Ihan lumelta, joo. Hauska koirahan se on. Oikein mukava. Joo. Oot kyllä aika ihana. Nyt jos puret mua, niin sitten ei hyvin käy. Sitten mennään vaihtaa paperit. Eli laukauspelottomuus, laukausvarmahan se on, ei mitään ongelmia. Ja luoksepäästävyydessä, hyvän tahtoon luoksepäästä vaan ihan joka kohdassa. Saa ihan kaikkiin tilanteisiin koskea siihen, ei mitään ongelmaa. Ja kovuus, eli miten se muistaa näitä ikäviä asioita, kun sä tulet uudestaan niihin tilanteisiin. Erikoiskoehan on peurattu, kun sä menet uudestaan tuossa läpi. Eihän se sitä enää välittänyt sitten taivaallistakaan siitä, se vaan tavusteli. Eli se on kohtuullisen kova. +3. Ei tämmöisiä menneitä ikäviä muistele kauheasti. Ja temperamentti, niin kyllä se ihan puhtaasti vilkastunut kaikessa tuomaan silloin kun pitääkin. Ei siinä mitään, ja se sopeutuu ihan älyttömän hyvin näihin muuttuviin tilanteisiin. Mutta aina se on niin kuin valmis uusiin juttuihin. Ja hermot. No ei kauheasti saada se hermo kuormitettua tässä testissä. Eli se tarkoittaa sitä, että jos toi +2 se on pakko laittaa ruuksia, että se on tasapaino. Eli se on aika harvinainen. Ja taistelutahto, niin sitähän siltä löytyy. Sillä on ihan kivasti sitä. Siinä kepissä se oikeasti halusi taistella sitä vastaan. Se nautti siitä. Sitten kun me katsotaan vielä täällä muuallakin, miten se taistelee sitä pelkoansa vastaan, niin kyllähän se hyvin taistelee. Kelkka on se hyvä, missä näkee, ja pimeä on, miten se taistelee niin päästäkseen perille sitten, niin jatkaa sitä hommaa. Ja nyt ihan säännön jatkaa, aina se käytyy uudestaan sitä nenää siinä. Eli kyllä se ihan suuri on se taisteluhalu. Ja sitten meillä tulee tuo puolustushalu. Miten teillä on omaa puolustaa? No sitä ei ollut ihan varma, että mitä tässä tehdään. Ei, se pitää sun jalkoihin. Se on niinku sun heiniä sitten. Sä saat hoitella hetkessä sitä mieltä, että meidän mamma on vahvin mamma. Eli pieneen se menee, sen verran se sieltä vähän puhuu siinä. Mutta sitten se terävyys tuossa seinällä, kun se on yksin, sillä ei ole mitään apuja siinä enää. Ja se on aika hauskaa, että siinä näkee ensin, että sä katselet, mitä ihmettä täällä tapahtuu, että onko toi ihan hullu. Sitten se alkaa vetää hajua. Että se, tavallaan se arvas, kuka mä oon, mutta sitten mä käyttäydyn edelleenkin huonosti, niin sitten se alkaa vastaan. Eli aika lähellä päästään, niin kun, tai päästään ennen kuin alkaa vastaan. Mutta sitten se onkin ihan tuo kohtuullinen meille levä hyökkäyshalue, eli se +3. Ja kyllä se ihan hyvin niin reviirisen puhtana pitää sitten tietyltä etäisyydeltä. Ja sitten meillä on vielä tuo toimintakyky. Siinä on kelkka ja pimeä huone erikoiskokeena. Kelkka oli ihan hyvä, pimeässä oli vähän enemmän ongelmia. Ja sitten kun me mietitään, miten radalla on mennyt, niin se, että se ei puolusta sua, niin se katsotaan vähän miinukseksi. Kyllä se koira vähän saisi puolustaa ohjaajaa. Mutta kyllä se tuonne kohtuullisen riittää ihan hyvin. Se on +1A. Ja sitten kun me lasketaan näitä pisteitä vielä, voiko tämmöistä sanoa? Täältä tulee 233 pistettä.